Terve, mä olen Henri Lehto ja tää on Takaisin kirjoituspöydälle podcast, joka on palannut takaisin tovin mittaiselta tauolta. Viime syksy oli sen verran intensiivinen, että podcasteja en kerennyt sen suuremmin ajatella. Oli paljon muuta ajateltavaa, jonka niin kuin olennaisimmat teemat saattaa ne, jotka on mun keikkoja nähnyt syksyllä, niin arvatakin, että on ollut outo syksy. Mutta nyt outoudesta ollaan palattu normaaliin maailmaan ja mulla on ajatus jatkaa sitä alkuperäistä ajatusta. Alkuperäinen ajatus Takaisin kirjoituspöydälle podcastissa oli, että mä haastattelen ihmisiä, joilla on komiikan kirjoittamisesta jotain sanottavaa ja mahdollisimman omanlaisestaan kulmasta. Aluksi mä haastattelin stand-up-koomikoita ja sitten mä laajensin erilaisiin komiikan kirjoittajiin, ja tänään mulla on television komediapaneelishown kirjoittaja vuorossa. Mulla on tänään vieraana Janne Sarja, ja kun mä sanon tänään, niin mä tarkoitan, että jonain päivänä, jota te ette tiedä milloin se on, koska podcasteilla ei ole päivää, mutta Janne Sarjan käsikirjoittama, pitääkö tästä olla huolissaan, alkaa tänään Maikkarilta. Tulee torstaisin nyt kevään ajan ja ensimmäinen jakso tällä kaudella tulee juurikin kohta puoliin. Siinä vaiheessa kun sä kuulet tämän, niin se jakso on jo katsomassa ja käyppä katsomassa se sieltä. Mutta mun on tarkoitus pyöräyttää tässä kevään mittaan muutamia podcasteja. Yksi kaudellinen, mutta mä en tiedä kuinka pitkä tämä kausi tulee olemaan. Niin kuin kaikennäköisessä tällaisessa niin kuin satunnaisessa hörhöilyssä heitetään jotain seinään ja katsotaan, mitä tarttuu. Saas nähdä, kuinka monta jaksoa aion tehdä. Aion tehdä riittävän monta. En tiedä, kuinka monta. En lupa yhtään mitään. Mä lupaan sen, että mä pyrin olemaan kiinnostava, mutta katsotaan, miten suomalaisittain teen parhaan ja katon, mihin se riittää. Mutta nyt päästetään ääneen Janne. Mä tiedän, kuka sä olet, mutta meidän kuulijat ei välttämättä tiedä, kuka sä olet. Kuka sä olet? Hyvä kysymys heti alkuun. Mä oon Janne Sarja. Janne Sarja, joka on suomalaisen TV-viihteen Pekka Pouta. Pekka Pouta, miksi näin? Varmaan se oli vähän kömpelö puujalkavitsi, mutta se ehkä sitä, että jos sukunimi on Sarja, niin mitä muuta voi tehdä kuin TV-sarjoja. Aivan. Eli tietysti voi sarjamurhata, mutta... Eli se on jotenkin, joutuu linnaan, jos jää kiinni. Kyllä. Eli saman tapaan kuin eläinlääkäri Mikael Ilves tai sitten TV-sääennustaja Pekka Pouta, niin käytkö sä myös tuskafestareilla niin kuin Pekka Pouta? En, eikä musta julkaista kuvia internetissä joka päivä, niin kuin Pekka Poudasta tuskafestivaaleilla. Tunnetko sä Pekka Poudan? En ole ikinä tavannut, mutta epäilemättä hieno mies. pitäisikö tutustua? Niin voisi olla sellainen... kerho, jossa kokoontuu saman nimistä, vai onkohan tälle termiä tällä asialle? Tuolla on pakko olla termi, ja kyllähän toi niinku ohjaa niinku pienenä se, että jos sä oot Pekka Pouta niminen, niin sitten joku sanoo sulle, että hei, kiinnostaisiko sua sää, ja sitten niinku, en mä ikinä ajatellut, että tulisiko musta meteorologi vai ei, mutta jos sä oot Pekka Pouta, niin sulle porukka sanoo, että hei, että säämies, niin ne. Jos sieltä tulee se idea. Niin, Jyrki Kasvikaan voi olla muuta kuin vihreissä. Mutta se voisi olla botanisti. Niin voisi. Mutta sit tietokoneet kiinnosti liikaa. Niin, ilmeisesti. Mutta sellainen on Janne Sarja. Tämä varmasti valaisi kaikille. TV-käsikirjoittaja siis ammatiltani. Niin, varmaan sellainen näkökulma tähän olisi hyvä ottaa, että niinku, mitä sarjoja sä kirjoitat. Tällä hetkellä tehdään Maikkarille sellaista, kun pitääkö olla huolissaan. Se tulee torstaisin 9:00. Siinä on Jenni Pääskysaari, Kari Hotakainen, Miika Nousiainen, Tuomas Kyrö vastaanottaa suomalaisten huolenaiheita ja sitten puhuu niistä jotain asioita, jotka on ehkä hauskoja. Ehkä hauskoja. Niin, ei sitä voi tietää. Kyllä siinä jonkunnäköinen aavistus varmaan yleensä on niin kuin pohjilla, että onko ne hauskoja. Niin, no, ainoa aavistus on varmaan oma nauru. Että jos on itseään naurattanut ja työryhmää, niin sitten se on ehkä muidenkin mielestä hauska. Tai sisäpiirivitsi, jompikumpi. Miksi sä teet tätä? Varmaan sen takia, että
Mun mielestä nauraminen on valtavan mukavaa. Mun mielestä nauraminen on paras asia maailmassa, mikä sitä voi tehdä kaikkien kanssa eri paikoissa, eri asioista, ja se on jotenkin vapauttavaa, ja mä en ymmärrä, miten voisi haluta tehdä muuta elämässä kuin nauraa mahdollisimman paljon. Ja sanon tämän nyt aivan vakavalla äänellä, kuten siitä kuten kuuluu. No mutta näissä on aina niin, kun mä oon haastatellut nyt pitkälle toistakymmentä erilaista komiikan tekijää, ja aina kun puhutaan niin kuin niistä näistä, niin silloin heitetään läppää, ja sitten kun puhutaan komiikasta, niin tulee sellainen niin kuin vakava hetki, että joo, komiikka toimii silleen, että tunnistan itseni tästä, ja heitänkin roskiin tässä kaikki etukäteen tekemät muistiinpanon. Se oli analyysejä Aristoteleesta tähän päivään, mutta sittenkin läskiksi. Joo, siis nämä podcastit on aina silloin parhaillaan, kun lähdetään ihan täysin tangentin suuntaan, joo. Että mitä oudommaksi menee, sitä kiinnostavampaa se on, että niin kuin tämän koko podcastisarjan parhaat hetket on niitä, jossa niin suunnitelma menee täysin pieleen ja niin kuin ei mitään havaintoa, mistä puhutaan, mutta sitten tulee yhtäkkiä joku sanoo jotain kiinnostavaa ja tartutaan siihen. Ymmärrän. Uutisvuoden käsikirjoittaja Santtu Luoto on mulle kerran sanonut, että silloin kun hävettää, niin ollaan vähintäänkin jonkun mielenkiintoisen äärellä. Se voi olla hauskaa, mutta se on ainakin mielenkiintoista. Mm. Ja se varmaan pätee nyt tähänkin ihmiskokeeseen. Joo, tämä on tämmöinen pitkä ihmiskoe. Pitääkö olla huolissaan, oli tämä sarja, jonka sä mainitit, niin mikä sen perusidea on? Sen perusidea on se, että suomalaiset, tavalliset kansalaiset lähettää meille kysymyksiä, jotka yleensä päättyy kysymykseen, pitääkö olla huolissaan. Esimerkiksi nyt Henkka Lehto voisi lähettää kysymyksen, että on vähän turhan pitkät piuhat tässä meidän ATK-laitteistossa, pitääkö olla huolissaan. Ja sitten me vastataan, että kyllä tai ei. Aivan. Ja siihen väliin mahtuu muutama vitsi. Niin, siihen mahtuu muutama vitsi. Ja tosiaan nämä mainitut henkilöt on siinä ruudussa ja sitten viikoittain vaihtuva vieras, joka on sitten siellä erilaisista kaupallisista tarkoituksista lähtöisin suostunut siihen piinapenkkiin. Kuulostaa kohtuulliselta. Onko tämä ulkomainen formaatti vai ihan kotimaan? Se on suomalainen formaatti. Se on Rabbit Filmsin kehittämä formaatti. Ja toinen kausi alkaa ensi viikon torstaina. Eli nyt sä pääset promoomaan. Olkoonkin, että tämä ei tule suorana ulos. No, ensi viikon torstaina kuitenkin. Jos kuuntelet tämän jossain kohtaa kevättä, niin ensi viikon torstaina tulee seuraava jakso. Niin, tämä on vielä podcast. Tämä on todennäköisesti joku kuuntelija tätä 2 vuoden päästä jossain ratikassa, mutta ensi viikon torstaina 9:00 katsot televisiota. Niin, mä ehkä voidaan suositella, että katsoo ruutu.fi:stä, kun ne tulee. Katsomasta. Eli se on maikkarilta. Maikkari, joo. Joo. Mä itse en kato broadcast-telkkaria, mä oon kytännyt ne aina tuolta katsomosta ja ruudusta, niin eihän mulla ole mitään havaintoa, mikä tulee miltäkin. Ei mullakaan, kuten nykykulttuuriin kuuluu, niin en omista televisiota. Oho, kirjoitat telkkaria, mutta et omista sellaista. Niin, no mä oon kuullut semmoisen sanonnan joskus, että jos tietää, miten makkaraa tehdään, niin sitä ei syö. Onko tämä se syy, minkä takia mulla ei ole voimassa olevaa Hesarin tilausta parhailla? Niin, mutta se voi olla. Kun kyseistä ohjelmaa ruvetaan tekemään, niin miten se prosessi menee? Teillä on noi kysymykset on, mutta sitten kun on valkattu sopivat kysymykset, mitä sen jälkeen tapahtuu? Miten makkaraa tehdään? Ja pitääkö makkarasta olla huolissaan? Kyllä makkarasta kannattaa olla huolissaan, paitsi jos se on oikein hyvälaatuista ohutsuoleen pursotettua. Siis ohjelma menee niin, että prosessi menee siis niin, että meillä on tullut koko joukko kysymyksiä ihmisiltä kirjeillä ja sähköpostilla ja Twitterissä ja ties missä ATK-välineissä. Sitten mä luen ne kaikki ja sitten joko siitä masentuneena tai innostuneena. Tai sekä että. Niin, yleensä molempia. Valikoin siitä sitten mielestäni parhaat, ehkä 15 käsikirjoituspalaveriin, ja
sitten tulee myös esiintyjät paikalle, että tässä olisi kysymyksiä ja mistä näistä lähtisi. Ja sitten meillä on semmoinen iloinen, joka on aina tiistai, meillä on iloinen tiistai-päivä, kun me käydään näitä läpi ja länkytetään ja kerrotaan vitsejä ja juodaan kokista zeroa. Ja sitten niitä on, sit kun niistä on valikoitu, että okei, nämä vaikutti hyvältä, otetaanpa tästä 10 vaikka kuvattavaksi ja puhutaan näistä tämmöisiä aiheita. Ja, niin sitten alkaa raivokas kirjoitusprosessi, joka päättyy sitten siihen, että siitä seuraavana viikon tiistaina ne kuvataan kyseiset jaksot ja sitten editoidaan raivokkaassa prosessissa ja sitten torstaina tulee raivokas lähetys. Eli raivo on vahvasti läsnä tässä. Kyllä se, raivo ja väkivalta. Ainakin väkivallan uhka. Välitön väkivallan uhka on sellainen, joka edistää luovuutta. Kyllä. Siellä, jos lopputekstejä katsoo, niin siellä käsikirjoittajiksi on merkattu sut ja sitten ruutunaamat. Miksi sä et ole ruudussa? En mä tiedä. Kukaan ei ole kysynyt. Mut, no syyt siihen varmaan ilmeiset, että siinä on 4 Suomen huippukirjailijaa ruudussa. Ja mä en usko, että sen tarvii. Minua. 5. huippukirjailija. Niin, 5. vielä julkaisematonta huippukirjailijaa. Mutta tuleva esikoiskirjailija. Tuleva esikoiskirjailija ja tuleva lupaus. Tuleva tulevaisuuden lupaus. Sanoit, että 15 noita niin, kysymistä valitaan käsispalaveriin. Mm. Kuinka paljon läppiä kirjoitetaan per jakso? Että jos sulla on 15 premissiä, niin kuis monta läppää sinne tulee. Se on 60 minuutin ohjelma. Joo, se on tunnin ohjelma, mikä tarkoittaa MTV:llä 42 minuuttia. Ja 42? Joo, okei, se on niin vähän. Joo, siinä on loppuaikan mainoksia. Kuka olisi arvannut, että mainostelevisiolla on tällainen bisnesmalli? En minä, aina tuli yllätyksenä. Mut siis, ja sitten tosiaan se 42 minuuttinen jakso, jota me on nauhoitettu per jakso ehkä 1,5 tuntia. Et siitä on niin kuin jää tosi paljon materiaalia pois. Ja ne yleensä johtuu siitä, että ne leikataan pois, että ne on joko huonoja tai sopimattomia. Tai parhaimmillaan molempia. Niin. Ja ne sitten säädetään käsikirjoittajan tietokoneelle, joka vuotaa ne vuosien päästä julkisuutta. Sarja leaks. Kyllä. Assangella on vähän niin kuin siinä vaiheessa, kun se on vuotanut kaiken, niin siinä vaiheessa tulee sun niin, ylätyt vitsit. Niin, nämä vitsit jäi pois 10 vuotta sitten pyörinneestä televisio-ohjelmasta. Varmaan siitä skandaali saadaan. Tuomas Kyrö sanoo penisiä sen jälkeen. Sen takia se on tiputettu pois. Siellä mainitaan käsikirjoittajiksi sun lisäksi myös nuo esiintyjät, niin mikä teillä on, Jaako, paljon teiltä tulee niin kuin sulta ja paljon esiintyjiltä niitä läppiä? Se on aika veteen piirretty viiva. Se menee siis silleen, että kun on ollut tämä käsispalaveri, jonka mainitsin, jossa on päätetty, että nämä 10 kysymystä vaikkapa kuvataan, niin sitten mä kirjoitan niiden perusteella vitsejä ja läppiä ja etsin faktatietoa tavallaan heille valmiiksi näin. Ja sitten lähetän ne niille. Ja sitten siinä käy silleen, että sitten sen pohjalta mä kirjailen, että joko käyttää ne suoraan sellaisenaan, kirjoittaa ne itselleen uusiksi, tai jos niillä on joku vaikka omakohtainen tai muu juttu, niin sitten kirjoittaa itse. Et se on niin kun, se on hyvin vaihtelevaa, että en osaa sanoa mitään prosenttia, mutta tollainen hämmäinen juttu se on. Mutta tosi paljon niin kun kirjoitan kyllä kaikenlaista, mistä sitten yritän niin kun etsiä mahdollisimman monta eri suuntaa yhteen kysymykseen, että koska on huomannut sen, että kun tulee huolenaihe, niin se mitä useampi tavallaan lähtö siinä on. Jos siinä on monta semmoista herkullista suuntaa, mihin mennä, niin sitä parempi se on, koska jokainen voi lähteä noista panelisteista sitten aivan eri suuntaan. Niin tavallaan mä yritän avata niitä, että mihin kaikkialle tässä voi katsoa. Onko se improvisaatiota siinä ruudussa vai onko se niin kuin tiukasti käsikirjoitettu? Kun mä katson sitä sarjaa, niin herrat tuppaavat katsomaan paperiin aika paljon puhuessaan. No se on varmasti totta ja kyllä jonkun verran tietysti paperista lukua siinä on, mutta on myös sitten improvisaatio, varsinkin sitten kun se lähtee, sitten kun joku keksii siinä lennossa
tai vieras sanoo jotakin, josta aihe lähtee sitten ihan sivuraiteelle, niin sitten se yleensä on täysin siinä hetkessä keksittyä, jos ei sitten Jenni Pääskysaari palauta hommaan raiteille, jos se lähtee ihan liian kauas. Teillä Jenni pitää kurja siis siellä. Vai onko se ohjaaja, joka huutaa Jennin korvaan? Minä ja ohjaaja huudetaan Jennin korvaan, mutta siis Jenni ei kyllä todellakaan pidä kurja, vaan enemmänkin lietsoa sitä keskustelua, vaan niin kuin, että se menisi jotenkin raivokkaammin johonkin. Mä en tiedä, miksi mä puhun koko ajan raivosanasta. Mä oon yhtään raivokas ihminen, mutta nyt mä jotenkin... Pitäisikö sun käydä terapiassa? Ehkä mun pitäisi. No tästä päästään luontevasti siihen, että niin kuin, minkä takia sä alun perin rupesit kirjoittamaan komiikkaa? Eli ei ainoastaan niin kuin, minkä takia sä rupesit kirjoittamaan telkkaria, vaan ylipäätään komiikkaa. Onko sulla joku patoutuma, joku raivo sisällä, jota sä purat sieltä? No varmaan semmoinen, että mulla vaikea kysymys. Mä yritin miettiä tuolta etukäteenkin ja mä en keksi siihen mitään muuta vastausta kuin sen, että mä tykkään suomalaisesta huumoritajusta tosi paljon ja mä oon tykännyt katsoa suomalaista sketsihuumoria paljon. Ja sitten kun sitä tarpeeksi kauan katsoo, niin alkaa miettiä, että mitenköhän tota tekisi itse. Ja sitten se jotenkin lähti ja sitten siinä oli sellainenkin iloinen sattuma, että mä kirjoitin jonkun verran vieläkin, nykyään kyllä kovin paljon enää jaksa, mutta mä kirjoitin siis anonyyminen internettiin kaikenlaisilla pseudonimillä huumoria. Ja sitten ne alkoi saada niin kuin aika paljon lukijakuntaa. Onko mikään näistä pseudonyymeistä niin sellainen, minkä sä kehtaat jälkikäteen kertoa? On, mutta mä oon jotenkin halunnut, että en kerro, koska se kuuluu siihen internetin luonteeseen, jotenkin se anonyymius, internet kirjoittaa. Mä sinne niin kuin aloin vaan kirjoittaa, ja sitten ne sai lukijoita, ja sitten mä aloin miettiä, että voisikohan tästä sitten olla jotain, mistä voisi saada rahaakin, ja nyt siitä saa sen verran rahaa, että maksaa vuokraa. Sulla oli jotain niin kuin Twitter-parodiatilejä ainakin. Joo, niitä mä oon pääasiassa tehnyt. Jos olet nauraskellut Twitter-parodiatilille, niin on hyvin mahdollista, että se on minun. Tässä näitä on Jari Porttilaa ja näitä. Henkilökohtainen suosikki, joka ei ole kyllä minun, on tämä Lauri Karhuvaara-parodia, joka on mun mielestä fantastinen. Se on niin kuin, sitä ei juurikaan tämä henkilö päivitä. Mä pyytäisin, että hän päivittäisi lisää, koska se on fantastisen hellämielinen, joka on innoissaan voileivistä. aina mä muistan sellaisen, kun se aina ihmettelee niin kuin elämän suuria keksintöjä. Siis se on niin kuin oikeasti merkittäviä, mutta se tekee se jotenkin silleen, että takertuu niin pieniä asiaa. Että se on esimerkiksi, mä muistan jonkun, se oli innoissaan valokatkaisimesta. Että miten mahtava asia on valokatkaisi, että naps, valo on päällä, naps, valo on pois. Ja sitten se aina pohtii, että kukakohan tämäkin on keksinyt. Se aina itse epäilee sotaveteraaneja. Jotenkin samanlainen tatsi, kun mä olin opiskeluaikana tuolla autokaupassa töissä ja meillä oli kerran, niin koulutettiin suomalaiset automyyjät, Opel-automyyjät uuteen Astraan vuonna 1998 vai 7, kun tuli niin sanottu G-Astra. Ja yksi lappilainen... Siinä on muuten semmoinen komediasarjan premissi tuossa. On muuten. Koulutetaan suomalaisia automyyjiä uuteen Opel Astraan. Voiko se olla niin eri kuin se edellinen? Mä en ole ikinä ajatellut tota, mutta tossa on kyllä niin kuin, siinä on tällaisia niin kuin stereotyyppisiä hahmoja. No, niin kuin, kyllä. Jos mä kirjoittaisin tosta niin kuin komediasarjan, niin siinä olisi tämä hahmo, johon mä olin tulossa, joka oli lappilainen autokauppias, joka puhui sitten siellä autossa kaverilleen, kun tämä oli ensimmäinen kerta, kun ne oli kontaktissa näiden 12 ensimmäistä G-Opel Astraa Suomessa, ja hän nappaa sitten kuskin paikalla ratista kiinni, ja hän toteaa, että nyt on paksu ratti. Edellisessä Astrassa ei ollut paksua rattia. Mä olen taivaan isältä pyytänyt, että tulisi auto, jossa on paksu ratti, ja nyt mä sain sen. Ja niin kuin, juman kautta, mikä hahmo. Kyllä. Taivaan isältä pyytänyt. Taivaan isältä. Ja yllättävä spesifi pyyntö. On kyllä. Kaikenlaista muutakin olisi voinut pyytää tietysti.
sodat loppuisi, nälähätä loppuisi, mutta toisaalta jos G-Astrassa olisi F-Astraa niin kuin paksumpi ratti, ja siinä oli. Niin. Se oli kyllä huomiota herättävästi paljon paksumpi kuin edellisessä. Okei, okay. Että siinä oli. No. Ja sitten Opel on vielä jotenkin silleen, kaikki Opel-kuskit varmaan suuttuu, mutta toisaalta jos on Opel-fanatikko, niin jotakin suuttuu. Mutta se on jotenkin niin harmaa merkki. Se on niin kuin ehkä harmain kaikista. Ja tässä harmaa ei ole hyvä asia. Siinä ei niin kuin mitään sitä. Mä vaan olen innoissani tästä ideasta, että voisi tehdä komediasarja. Parodiatili. Kouluttajahahmo voi olla yksi. Tai sitten jätkä, joka rukoilee taivaiselta erilaisia asioita auton sisällä. Erilaisia yllättävän hyviä upgradeja. Oispa se vaihdekeppi vähän pitempi. Joo, siinä F ja G-Astran välillä ne sivulistat G-Astrassa taivaan isä oli laittanut sivulistat paremmin, että ne ei tipu niin kuin F-Astrassa. Meneekö se niin siis silleen, että F-Astra, G-Astra, H-Astra? Joo. No siinä on jaksojen nimet sitten. Tämä niin, tulee uusi auto. Niin ja sitten tässähän olisi niin tästä tällaisen niin kuin niin kuin, mikä sitä nyt period piece, eli silleen, että kun se alkaa A-kadetista niin. Ja sitten sit niin kuin E-kadetti ja sitten onkin F-Astra, kun 90-luku tulee ja on kyllä todella erikoista ja sitten tulee G-Astra ja H-Astra. Ja se olisi olla hauska, jos se olisi silti kuvattu, että se olisi sama auto. Että se ei ole oikeasti muuttunut, mutta aina vaan löytää sitä kaikkea uutta, että en ole taivaaiselta rukoillut. Uskonnolliset autokouluttajat. Joo, kyllä siinä oli myös niin kuin 10 senttiä pitempi akseliväli, mutta niin kuin taivaan isä oli hoitanut siihen paksumman ratin. Ja yhdellä koeajolla yksi asiakas niin oli ihan tulessa siitä, että kun vanhassa Astrassa oli, siis F-Astrassa oli 2 mukintelinettä, tässä oli fucking 6 mukintelinettä. 6. Se on, kato, kiva, kun mennään muijan kanssa mökille, niin sitten tohon voi laittaa. Se oli ihan tulessa tollaisesta asiasta. Siinä, että siinä on niinku täyssinkitty kori ja se ei ruostu paskaksi ja se on 10 senttiä pitempi kuin se edellinen, niin ei se tollaisia huomaa, mutta 6 mukintelinettä. Mutta on se aika mukavaa, jos ostaa uuden Astra ja tajua, että ei enää ikinä tarvitse pitää kuppia kädessä. Niin ehkä se on ajanut mökille niinku ne kahvimukki kädessä ja miettinyt, että oispa mukintelineitä. Niin. Joo, mutta nyt kun, no, komediakirjoittaminen on jossain määrin tällaista, että niin kun sä otat jotain ja laitat sille raamit, ja nyt tällainen asia, mitä mä en ollut ikinä ajatellut yhtä koomisena, niin kuin joku niin kuin Opel-kauppiaat, niin... Tämähän on siis niin kuin... Tämä muutama minuutti, niin me käytettiin Opelista, oli mun mielestä aika niin kuin hyvä malliesimerkki siitä, minkälaista on käsikirjoituspalaverissa. Että jollakin on joku juttu, ja sitten siitä länkytetään, ja sitten lopulta tullaan siihen tulokseen, että se on tarpeeksi hyvä tai huono. Sitten yritetään keksiä uusi. Olisiko niin kuin paikallaan tehdä niin kuin teemajakso tuohon, niin kuin, pitääkö tästä olla huolissaan. Mulla on H-Astra, ja tässä on enää 4 mukintelinettä. Niin autospesiaali. Pelkkihan autokysymyksiä. Tämä voisi olla ihan hauska. Mika Häkkinen vieraaksi. Kyllä. Ja autot on sellaisia, jotka herättää intohimoja, ja sellaisia, joissa niin kuin porukka kokee, että heillä on paljon... Se on just tällaista niin kuin parasta komediapolttoainetta, kun porukalla on vahvoja mielipiteitä, josta ne ei itsekään oikein tiedä, että mistä ne on tullut, ja ne ei tiedä oikein mitään siitä aiheesta, mutta silti kyllä on valmiita olla vahvasti mieltä. Kyllä, ja pääasia, että ne on tosi vakavissaan sen kanssa. Totta, että ne ei leiki sillä, että se ei ole niinku yhtään huumoria asia. G-Astra ei nothing to fuck with. Ei todellakaan. Kyllä se on. Mikähän on Opelin slogan? Wir leben autos. Onko se niitä? Okay. Ainakin jossain vaiheessa on ollut. 80-luvulla se oli Look at Opel now. Jeesus, että on huono. Katon nyt Opelia. Katon nyt saatana Opel. Siinä olisi lokalisoinnissa pitänyt lisätä saatana niin väliin. Katon nyt jumaliste Opelia. Jukoplivite on muuten mulle lempikirjan sana. Jukoplivite? Joo. Sitä se, ei se kuule aika, missä. Aika sisäsiisti myös. Mun pitäisi tehdä niin kuin autospesiaali
tähän niin kuin podcast-sarjaan, joka muuten vedetään täysin komediakäsikirjoittamisen tai komediakirjoittamisen saralla ja analysoida, mutta yksi jakso on pelkästään autoja ja sitten selittäisi sitä yhtään, että miksi. Miten niin pitäisi, musta tuntuu, että me tehdään sitä jo. Kyllä. Mutta yllättävät asiat yhdistyy, niin sikäli jos mun lähteet pitää paikkansa ja lähteellä tarkoitan jostain kuulin, mutta en muista mistä. Eli joku Hesarin toimittaja, joka se tuu tuntemaan. Ei siis sanoa. Päällen Paavo teitti. Mä luulen, että, niin, että kyseessä taisi olla sun podcastin joku jakso. Tässä ei ole itse asiassa vielä promottu sun podcastia. Menkää ja tehkää. Menkää ja tehkää, joo. Me tehdään sitä niin kuin Hallin kanssa silloin, kun tehdään, mutta nyt ei ole jaksettu tehdä. Sikäli siinä hirveästi promoamista just nyt, mutta... Mutta vanhat jaksot on edelleen livenä. Vanhat jaksot on internetissä. Googlaa menkää ja tehkää ja sitten siinä on 6 linkkiä johonkin raamattupiireihin ja sitten on se meihin. Niin joo, kun te olette ottanut raamatullisen nimen. Ja taisi itse asiassa on Raamatussa on menkää siis ja tehkää. Mielestäni oli liian epävarma. Menkää, menkää siis ja tehkää, okei. Okay. Mutta eiköhän siitäkin ole, niin kun, sehän käännetään aina vähän väliä uudestaan, koska se on niin kun Jumalan sana ja sitten niin kun tehdään uusi käännös, niin. Koska se ei ollutkaan. Niin, mutta sitä odotellessa. Joo, niin. Jostain jaksosta mä kuulin, että sulla on sellainen tausta, että sä olisit... kauppatieteiden maisteri, pitää joo, pitää paikkaansa. Sehän pitää paikkaansa. Mä olen valmistunut, mulla oli pääaineena kansantaloustieteiden sivuaineena rahoitus, mikä on oiva pohja alkaa keksiä vitsejä, koska se oli kuoleman vakavia luennot aina. joo, mä olen siis valmistunut siitä, ihan hyvin arvosanoinkin jopa, mutta sitten mä olin tuolla Sveitsissä harjoittelussa maailman kauppajärjestö. Suomen edustustossa ja maailman kauppajärjestössä istuin päivät ja mä olin siellä semmoinen loistava esimies kuin Pasi-Heikki Vaaranmaa ja se sanoi mulle, kun mä kirjoitin tätä raportteja, se sanoi 2 asiaa. Ensimmäinen, että me ei ihan tämmöisiin raportteihin ole totuttu täällä ulkoministeriössä ja toinen oli se, että oot hyvä kirjoittaja, että kirjoita. Sitten mä totesin, että no en mä sit varmaan näet kansantaloustieteen juttuja, koska se on ollut pelkkää matikkaa käytännössä. Ainakin maisterivaiheessa oli. Meni sitten Kankkulan kaivoon nekin. Ole hyvä yhteiskunta. No, mutta toi nyt ei ole täysin poikkeuksellinen tausta, että mulla on täsmälleen sama tausta. Ai on? On. Herra isä. Joo, siis mä valmistuin 2001 markkinoinnista. Joo. Ensimmäinen helmikuuta 2001, niin läppäsin gradun pöytään ja lähdin töihin. Ja nyt sitten... Niitä töitä on tehnyt, mutta silti on myös kirjoittanut komiikkaa. Että. Joo, ja siis sehän niin kuin, ei ole 1 tai 2 käsikirjoittajaa, jotka, tai jotain muuta TV-alaa ihmistä, jotka on käynyt jollain lailla tämmöistä niin kuin, jotain yhteiskuntatieteitä. Mä lasken kauppatieteet siihen samaan. Että niin kuin kaiken muun muassa sosiologia ja valtio-opin opiskelijoita. Suurin osa ei ole tietenkään valmistunut, mutta... No, mutta eikö se vähän niin kuin kuulu siihen, että jos sä oot luova kirjoittaja, niin valmistuminen on vähän sen niin kuin yllätysmuuvi. Yllätin kaikki ja valmistuin. No, eikö toimittajan niin kuin duuneissa niin kuin aika moni ole sellainen, että jos sä oot hyvä toimittaja, niin sut repästään duuniin vähän niin. ennen sitten niin kuin valmistumista. Kun taas sitten mä valmistuin markkinoinnista, niin pikkusen vähän vaille valmistunut on sellainen, että niin kuin sillä ei tee yhtään mitään, että kaikki odottaa, että sä valmistut, niin. Valmistut ja sitten sen jälkeen rupeat hieroa ja sitten tuut vasta niin kuin puhkeat kukkaan. Se on hyvä, että me pidetään tämmöistä valhetta yllä eikä, ja unohdetaan se fakta, että meitä ei vaan revitty työelämään kesken koulu, jota oli pakko valmistua, kun ei ollut muutakaan tekemistä. No, se kuuluu asiaan. Mä tykkäsin opiskella, mutta mä tykkäsin myös niin kuin puskea hommia eteenpäin, mikä on vähän niin kuin sellainen kirjoittajalla pitää olla se, koska niin kuin muuten sulla on niin kuin hirveä määrä aihioita, joita sä et ole ihan tehnyt valmiiksi. Niin. Ja tässä
mä oon enemmän kuin vähän syyllinen, koska mä huomenna on menossa koeajaan uusia juttuja, jotka on lähes valmiita, mutta ei ihan, ja mun pitää tänään vielä hieroa niitä. Koeajaminen ei varmaan tässä, sillä ei ollut mitään tekemistä Opel Astran kanssa. Ei ollut, ei ollut. Mä en, niin kuin, en ole ajatellut ostaa Opelia lainkaan. Mulla kerran oli Opeli, mutta se oli kyllä... Niin kun, se oli ihan vaan kesäautona ja mulla oli se sit vahingossa vuoden verran ja mä ihmettelin, että mitä helvettiä tässä nyt kävi. Mulla ei mitään sanottavaa, kun tulee tekemään tämmöistä komediapodcastia ja haastattelijasta alkaa lausua, että mulla ei ole mitään ajatusta ostaa Opelia ja sitten perustelee sen vielä. No mut mä oon melko varma, että meillä on nyt niinku komediasarjan niin kuin lähtökohta. On. Ja se on Opel-teemainen komediasarja. Opel, niin kyllä. Ja sitten kun se myydään ulkomaille, niin se on Briteissä Vauxhall-teemainen ja totta. Koreassa Daewoo-teemainen. Ja mikä se on Amerikassa? Amerikassa ne on Chevrolette. Ehkä. Ne eri mallit on. Mutta osa sevyistä on vaan niin kuin Chevroletteista vaan aika kuulee. Niin osa, mutta, no se on. Niin. Mutta se ei ole se osa, jotka on Opeleita. Se on totta. On totta. Kauppatieteellisen koulutuksen lisäksi sulla on niin kuin muutakin koulutusta. Huhut kertoo ja huhuilla tarkoitan sun podcastia, niin että sä olisit Chicagossa käynyt. Kerroppa siitä ajasta. Joo, mä olin Chicagossa. Nyt kun on tää viitattu ensi viikon torstaihin, niin mä voin sanoa, että viime vuonna. Mutta mä olin siinä viime vuoden kevään, opiskelin siellä on semmoinen sketsi, komedia, teatteri kuin Second City ja sen ympärillä on sitten monia muitakin impro- ja sketsiteattereita ja ne myös kaikki kouluttaa ihmisiä. Ja sitten mä 2015 joulukuussa googlasin, että best place to learn comedy ja sitten se tuli. Sitten mä menin sinne. Eli hakukoneoptimointi vakuutti sut siitä, kyllä, että... Kyllä, että tämä toimii. No siis se oli SNL-jutut ja tällaiset, niin ne oli toissijaisia. Ne on toissijaisia. Mutta siis se, jos kun Chicagohan ei tietenkään se ole tuttu kovinkaan monessa suomalaisessa, että siellä on tämä sketsikomedia, niin se, niinku, se jakohan menee vähän silleen, että New Yorkissa on niinku tämä stand-up-homma ja sitten Hollywood on siellä länsirannikolla ja sitten siellä... Chicagossa on tällainen niin kuin sketsikomedia-homma, ja siellähän on siis, se on hyvä, kun menee Second City sisälle, kun siinä on, se on valtava seinä täynnä sieltä valmistuneiden ihmisten, tai siellä opiskelijoiden, tai siellä esiintyneiden ihmisten naamoja, ja siellä on paljon TV-stä tuttuja ihmisiä, niin se oli silleen niin kuin jotenkin havahduttavaa, plus että siellähän käy edelleen noin Amerikan SNL käy. Tekemässä koe-esiintymisiä siellä ja tällaista, etsimässä uusia talentteja. Ja sieltä, kyllähän sieltä niin kuin lähtikin sitten niin kuin pitemmän linjan ihmisiä, niin pääsi jokin amerikkalaisiin showhin käsikirjoittamaan tai tällaista. Eikö SNL:ssä niin kuin on tosi vahva edustus niin tuolla Second Cityllä ja sitten UCBllä ja sitten joku Groundlings-niminen? Joo, onhan se Groundings vai Groundlings, jompikumpi. Groundings siis tai Groundlings, joku joo. Tämän suuntainen. Kuulijat voi googlata. Ne voi googlata, me ei. joo, sieltähän ne tulee ja se niin kuin Amerikassa SNL on esiintyjille ja kirjoittajille monesti se tavallaan ensimmäinen työpaikka. Et nehän sitten siitä nousee, että ne on yleensä aika niin kuin nuoria, kun ne sinne pääsee. Ja sitten siitä ne pääsee eteenpäin seuraaviin sarjoihin, jos ne on hyviä. Ja yleensä kun ne pääsee eteenpäin, niin... suht hyvin menee se ura. Että, niin on, se on totta. Että kaiken maailman jotkut Dan Aykroydit ja Bill Murrayt ja ketä kaikkia niin kuin noita niin kuin vanhoja SNL-tyyppejä on. Niin... Joo, ketä siellä nyt on? Eddie Murphyt ja... No Jimmy Fallon on nyt varmaan uusimpia, joka sitten meni tähän Tonight Showhun ja sitten Amy Poehlerit ja... Se on kans... Tina Fey. Ja... Joo, ne on kaikki myös Second City. Alumneja, kuten sanotaan. Huomaatko, että meni taas vakavaksi? Joo, totta kai. Mitä sä opit siellä? Mä opin varmaan sellaisia asioita, että pitää kirjoittaa paljon. Se on varmaan niin kuin ainoa, missä on mitään järkeä. Pitää kirjoittaa paljon ja unohtaa
kaiken maailman inspiraatiot ja sitten joskus jutut ja pitää vaan istua ja kirjoittaa vaikka hubita, eikä mitään mielessä ja sitten huomataan, että se mitä kirjoitti oli täyttä roskaa ja sitten kirjoittaa se uudelleen ja keksiä joku uusi idea jostain ja sitten istuskella vaan siinä ja sitten tulla johonkin lopputuloksiin jossain vaiheessa. Sitten löytää jostain niin kuin tangentin suuntaan lähteneestä jutusta, että hei, tämähän on hyvä ja niin. Sit heittää pois sen, mitä yritti kirjoittaa. Kyllä, juuri niin. Kunnes palaa takaisin, huomaa, että se oli sittenkin ihan hyvä. Mikä sun tekniikka siihen on, että kun on se tyhjän paperin pelko, että nyt pitäisi saada irrotettua juttua, mutta nyt ei vaan tunnu siltä, että tekisi mieli kirjoittaa? Mä teen tosi paljon muistiinpanoja kännykkää ja vihkoon aina, kun mä oon kotona tai liikenteessä. Jos joku sanoo jonkun hauskan lauseen tai mä näen jotakin mielenkiintoista tai tulee muuten vaan ajatus jostain, että eikä ne ole mitenkään hauskoja tai tämmöisiä koomisia, mutta niissä on jotain tilanteita tai lähtökohtia tai ajatuksia ja osasta niistä saa jopa jälkeenpäin selvääkin. Oho, yllättävä käänne. Opetettiinko siellä jotain tekniikoita? Ja kun kyllä, niin millaisia? Se, mikä jäi itselleni eniten mieleen, oli semmoinen niin kuin kellon kanssa työskentely. Joka on kaksiosainen homma, että se menee silleen, että pitää lukea 30 minuuttia. Aloittaa lukemaan, yle niin kuin suositeltiin kaunokirjallisuutta. Jotain, mikä ei ihan suoraan liity siihen aiheeseen, mistä aikoo kirjoittaa. Tai jos ei tiedä, mistä aikoo kirjoittaa, niin sitten ei myöskään niin kuin tavallaan, ei välttämättä tarvitse etsiä mitään hauskaa, mutta etsii vaan jotain hyvin kirjoitettua. Ja monesti ne on kaunokirjallisia teoksia. Lukee sitä 30 minuuttia, ja sitten kun kello piippaa, lopettaa ja laittaa ajastimen uudelleen 15 minuuttia. Ja sitten on 15 minuuttia aikaa kirjoittaa se ajatus, mikä siinä puolessa tunnissa on ehkä tullut. Ja kun kello soi, niin lopettaa sen. Ja sitten siinä ajassa, kun on tämmöinen niin kuin keinotekoinen kiire tai pakko, niin on pakko puristaa se jonkunlaiseen muotoon. Ja sitten se ajatus oli, niin kuin, että tälleen aloittaa ihan siis tämmöisen niin kuin urheilumeiningillä, että sitten sä pidennät sitä aikaa pikkuhiljaa. Ja tämä oli siis tärkeää tässä oli se, että tätä tekee joka päivä. Okay. Ja se on ihan hyvä. En mä käytä tätä itse päivittäin, mutta mä käytän sitä silloin, kun ei keksi mitään. Okay. Ja sitten kyllä aina keksii jotakin kuitenkin. Ton mä tunnistan jossain määrin, mä en välttämättä niin kuin kaunokirjallisuutta, mutta se, että jotain, josta saa ärsykkeitä niin. Ja sitten niin kuin kirjoittaa sieltä ylös jotain ja sitten rupeaa puristamaan. Mm. Yksi juttu, jota mä koeajan huomenna, niin siinä mä oon, en ihan kaunokirjallisuutta tsekannut, mutta niin kuin pornosaittien kommentteja. Niin. Koska siellä on kommenttipalsta ja voit kuvitella, että sieltä syntyy niin kuin ärsykkeitä, kun siellä ihmiset kirjoittaa, koska heillä on sellainen fiilis, että maailman pitää saada tietää, että tämä näin. Ja se on varmasti, eihän sillä välillä mitään sitä lukee, kun nimenomaan se niin kuin jonkun ärsykkeen saaminen tai nauraminen, on jo, tai joku ajatus vaan tulee, niin sehän riittää. Mun mielestä noissa oli niin kaunista, kun siellä oli... Mä tutkin tällaista Ashley HD-nimisen niin kuin, tilin kommentteja, ja siellä niin hänellä oli ilmeisen paljon faneja, ja siellä ne analysoi niitä suorituksia. Herraise. Ja siellä oli, että niin kuin, tää on erilaista kuin toi alkupään kama, because the intensity, particularly considering Ashley pounding her boyfriend to the ground. Ja tää fraasi oli niin mahtava. Tässä on tämmöinen niin musaskeneen meininki, että on niin kuin vertaillaan alkupään tuotantoa ja sitten kun on reikattu. Joo, ja siinä oli draama yhdessä vaiheessa. Siinä oli, niin kuin, siinä oli sama kundi, mutta eri mimmi ja kommentoijat meni villiksi, että missä on Ashley. Mutta sitten Ashley palasi sen jälkeen. Mut intensity ja passion weren't there anymore. Mut ei mulla ole mitään kosketuspintaa tollaiseen. Ja sit kun siitä saa sen niin kun ärsykkeen siitä, että joku on ihmisiä, jotka kirjoittaa näin, ja sitten yrittää päästä näiden ihmisten pään sisään. Niin... Kyllä internet on loistava paikka etsiä mitä tahansa. Siis siellähän, no niin kuin varmaan
Vauva.fi on kuluneen esimerkki siitä, että ihmiset voi kommentoida mistä asiasta tahansa, mitä tahansa. Ja vahvalla niin kuin varmuudella. Kyllä, mutta kyllä se, niin kuin, se voi myös saada raivonvaltaa. On, se niin. Ei ehkä hyvää mielenterveydelle aina. Joo, se on vähän sama kuin nämä iltapäivälehtien uutisen alla olevat kommenttipalstat, jotka ei ole sellaista niin kuin kaunokirjallisuuden suurinta. Ei niin, mutta siellä ajatus voi juosta niin lennokkaasti, että ei itse pysty samaan. No joo, sit saa uusia näkökulmia. Kyllä. Usein, koska niin kun itse kun on jotenkin jumissa noiden niin kun logiikan sääntöjen kanssa, niin ihan kaikki ne kirjoittajat ei ole. No ei varmasti. Ei varmasti ole jumissa logiikan sääntöjen Niitä kun luet, niin siellä on kyllä niin kuin ihan... Kuulostaa epäilemättä todella, en epäile yhtään. Sellainen niin kuin vapaa assosiaatio, mutta sitten puettuna tällaiseen niin kuin yhteiskunnalliseen ajatteluun, joka tulee ulos vähän kömpelösti. Niin... Ihmisten puolue TV-sarjassa on tuosta loistava esimerkki. Ihmisten puolueessa on paljon loistavaa. Se on ehkä... Mä katsoin ne kaikki jaksot. Viime viikolla, mitä sitä on tehty, vaikka se on niin kuin ajankohtainen ollut silloin, kun se on tehty, on viikoittain kuvannut sitä viikoittaisiin aiheisiin liittyen. Ja on se on ehkä parhaiten kirjoitettu suomalainen komediasarja. Se on niin kuin kaikki hahmot on loistavia, paitsi että ne on loistavasti näytelty myös, niin ne on myös sitten hyvin ehjiä hahmoja. Että vaikka niillä on ne monta niin kuin tavallaan luonteen piirrettä, niin ne ei rikkoonnu ikinä. Tavallaan ei tule semmoista, että ei toi käyttäytyisi noin tai ei toi sanoisi noin, vaan ne pysyy sellaisina kuin ne on. Ja se on jotenkin... Ja sitten se vielä kaikille lisäksi jaksaa naurattaa. Ja se on... Ja jos ei muuten, niin vähintään hykerryttää. Mikä yleisin lopputulos, kun katsoo tätä hyvää komediaa itselleni. Jos... Hetkinen, kenes kirjoittama se oli? Se on Atte Järvisen. Ai niin, Atte Järvisen. Atte Järvinen on kirjoittanut Pasilaa. Ja... Joo, sitten Itsevaltiaita. Ja erilaisilla pseudonyymeillä kuulemani huhun mukaan myös muita sarjoja. Okei. Okay. Se on pelkkä huhu. Joo, hiljan mä kysyin Facebookissa tyypeiltä, että hei, että niinku, jos teidän pitäisi nimetä Suomesta kovimpia komediakirjoittajia, niin ketä nimeisitte ja... Se oli suurin piirtein, että kaikki sanoi yhteen ääneen Atte Järvinen. Ja... Niin kyllä se varmaan TV-puolella varmasti on. No on sitten tietysti kyllä Jani Volanenkin, on, kun katsoo, missä hän on ollut pääkäsikirjoittajana tai mukana käsikirjoittamassa, niin on se, niin kuin, se on kyllä yksi kans. Ja sitten... Eikö Julmahuvi on Volasen... Julmahuvi ja sitten noita Q-teatterijuttuja ja Ihme Bantua ja sitten... Putouksen ensimmäinen kausi mun mielestä, en tiedä onko tehnyt useampia, mutta se Putouksen idea on mun mielestä Volasen idea, sehän on niin kuin nerokas idea. Joo, ja sitten Putous hyppäs hain yli ja... Ihan hyvä, siis suosittuahan se on kuin mutta... Se on totta. Alkuperäinen niin kuin idea mun mielestä siinä on loistava, että on tämmöinen parodia, tosi TV, näistä äänestyksistä ja sitten vaan sketsiahmot, jotka pitää olla hauskoja, se on mun mielestä... Jotenkin mahtava idea. Ja sitten porukka otti sen parodian silleen niin kuin tosissaan, että niin kuin... Niin, se, mä luulen, niin kuin... että se kävi vähän silleen, että paitsi yleisölle myös näyttelijöille, että ne myös huomasivat, että ne haluaa oikeasti voittaa sen. mutta tuota, ja sitten tietysti toi siskonpetin jengi, mä tykkään siitä myös. Ne on hyviä myös, ja jotenkin niin kuin tätä nykyään tuntuu, että yhä useammassa tuollaisessa telkkarisarjassa niin oikeasti kirjoitetaan kunnolla ja alkaa olla kuolemassa tällainen niin kuin hassuhattu ja puhevika tyyppinen huumori, jotka on just tällaista, että Pirkka-Pekka ja Aake Kalliala menee niin kuin maikkarin varastoon kaivaan pukuja ja sitten improvisoi kamera edessä puoli tuntia, koska niin kuin ne pystyy tekemään, kun Pirkka-Pekka on niin huikean lahjakas, niin siitä ei tule ihan jäätävää niin. Kuraa, mutta silti niin kuin se on kirjoittamisen näkökulmasta kevyttä. Kyllä mä luulen, että nykyään varmasti on panostettu siihen kirjoittamiseen enemmän kuin ennen. Mutta sitten siellä on myös, mä tänään aamulla katoin
Tabu TV-sarjassa olleen Tampereen murresketsin, missä on Pirkka-Pekka Petelys ja Vesa Vierikko. Pirkka-Pekka Petelys opettaa Tampereen murretta ja Vesa Vierikko toimii niin kuin ääneen lausujana niille lauseille. Siinä on siis se, että Pirkka-Pekka sanoo suomenkielisen lauseen ja Vesa Vierikko sanoo sen Tampereen murteella. Se on ihan niin kuin, mä en tiedä mikä siinä on hauskaa, mulla vaan jäi mieleen siitä sellainen kuin, siinä on toi Pirkka-Pekka sanoi, että kompastuin katukivetykseen ja päähineeni putosi. Sitten Vesa Vierikolla se mukkasi Rotvallin reuna ja pipa lens. Mä nauroin sille ääneen. Siis toi on joku, niin kun, se on se niin kun 30 vuotta vanha sketsi melkein. Ja silti niin kun sä sanoit ton ääneen, niin mulla takaraivassa mä mukkasin Rotvallin reuna ja pipa lens. Mä mukkasin, niin. Välittömästi tulee se niin kun toi yksi yksittäinen fraasi, joka jäi sieltä elään, ja kyllä. Mäkään en osaa analysoida, että miksi se on niin kuin niin toinen mieleen jäävä. En tiedä, sinne se vaan jää. Tämmönen analyysi kuulijoille. Mulle jäi mieleen, että kuunnelkaapa sitten. No niin, nyt kaikki aloittelevat komediakirjoittajat, kirjoittakaa sellaisia juttuja, jotka jää mieleen ja on samalla hauskoja. Niin. Nyt kun teillä on tämä tieto, niin enempi hauskoja juttuja, kiitos. Enempi hauskaa, vähemmän tylsää ja tiivistäkää. Jos nyt on heitelty ilman muutamia tällaisia niin kuin hyviä klassisia sarjoja, mutta jos sun pitäisi nimetä joku niin kuin esikuva TV-viihteen saralta, niin mikä sarja tai tekijä se olisi? Mä tykkään tosi, tai siinä ei mitään hauskaa edes, mutta mä tykkään tosi paljon Kaukoröyhkästä. Okei, nyt tuli yllättävä käänne. Ja mä kuuntelen Kaukoröyhkää paljon ja luen sitä. Ja sillä on mun mielestä niin jotenkin semmoinen oma meininki, että se ei tunnu yhtään välittävän mistään, mitä hänestä ajatellaan tai mitä sen pitäisi tehdä tai mistä se saa rahaa, vaan se tuntuu olevan kaikesta tämmöistä vapaa ja tekevä just sitä, mitä huvittaa. Se on mun mielestä, sitä mä yritän jotenkin ehkä tavoitella itsekin. Mikä Röyhkän tuotannosta on parasta ja miksi se on kaksi aurinkoa? Itse mä luin just ton Röyhkän Lapin poikateoksen, joka oli mun mielestä fantastinen. Mutta mä oikein tiedä, mikä, mä tykkään sieltä Pikkuenkelilevy on hyvä, tai mä osaan sanoa. Sitten ne Röyhkä Mattilat, mitkä on niinku uudempaa kamaa, niin nekin kyllä toimi. Mä en mä osaa oikein, mä vastaan koko tuotanto. Koko tuotanto. Mä tapasin Kauko Röyhkän kerran. Mä olin kirjamessuilla. Olin just ostanut sen kirjan, esikoiskirjan Tienlaidalla Waterloo. Ja sitten se oli mulla repussa, mä olin kynärepussa. Sitten mä menin mun siskojen kanssa ravintola Koronaa istumaan. Ja sitten mä huomasin, että Kauko Röyhkä on tuolla nurkassa ja mulla on sen kirjan repussa. Sitten menin sinne, että anteeksi herra taiteilija, että en halua häiritä, mutta saisinko mä omistuskirjoituksen tähän kirjaan? Sitten se oli ehkä aavistuksen puutuneena ensin, että no niin, anna se kirja. Mutta sitten kun se näki, että se oli sen ensimmäisen kirjan ensimmäinen painos, niin se silmät syttyi. Se oli ihan silleen, että mistä näitä saa? Että miten sulla voi olla tämmöinen baarissa mukana? Kai valehtelit, että mulla on tää aina mukana. Mä en vastannut mitään. Sä olit niin jäässä. Mä olin niin jäässä. Niin sitten se omistus kirjoitti sen. Ja se oli valittu nyt, kun Yle teki semmoisen 100 kirjaa viimeistä 100 vuodelta, niin se oli se 80 julkaistu, niin se oli valittu sen vuoden kirjaksi. Mä oon kanssani aika tehokkaasti kahlannut kaikki Röyhkät läpi, nyt muutama uusin on lukematta, mutta siinä on joku komediallinen elementti sen kamassa. Välillä joo. Kun siinä on vahvana sen niin kuin tietynlainen asenne, joka kulkee läpi koko sen niin kuin kaikkien kirjojen, riippumatta niin kuin ollaanko me Ocean Cityssä jossain futuristisessa jutussa vai sitten niin kuin tokassa maailmansodassa, niin siinä on joku sellainen tietty vinkkeen alavire, ja siis ihan samalla tavalla sen lyriikassa. Toinen, mikä tulee nyt mieleen tämmöisenä, mitä en ole ehkä ihan niin paljon kuluttanut, mutta joitain albumeita
mä tykkään Tom Waitsista paljon. Varsinkin Closing Time-levy on mun mielestä loistava. Se, se eka levy, jossa on... Sitten mä muistan, mikä sen levyn nimi on, kun en muista koskaan mitään nimiä, mutta sitten siellä on loistavia. Niin kun... siinä on myös se, semmoinen, kun se maailmat on monesti lyrikoissa, aika synkkejä, alavireisiä. Ollaan semmoisessa maailmassa, mikä tavallaan itselle ei ole totta. Että siellä on rikollisia ja niin kuin, tosi semmoista niin kuin alamaailmasakkeja ja huumeiden käyttöä ja tällaista. Tavallaan se on vieras maailma itselle, niin se jotenkin, mutta se osaa kertoa sitten kiehtovasti. Niin se on, tykkään Waitsista myös. Tom Waitsillä on ihan huikea niin kuin komediallinen timingi sen välispiikessä. Mä näin sen tossa niin 3-4 vuotta sitten. Se niin kertoili biisien välillä lyhyitä tarinoita, ja ne oli ihan niin kuin silleen niin kuin setup punchline tyylisesti, ja sen taimaus oli ihan niin kuin ihan huikea. Ja osa biiseistäkin on ihan siis tosi hauska, ja varmaan klassisin esimerkki on toi The Piano Has Been Drinking Not Me, missä piano on humalassa. Se soittaa siksi huonosti. Toinen, mikä tulee mieleen musiikkisaralta, on, soitettiin lukiossa, meillä oli semmoinen bändi, missä soitettiin Frank Zappaa, koska me oltiin niin hyviä. Niin sillä on semmoinen live-taltiointi löytyy DVD:ltä, kun Does Humor Belong in Music, joka siis, paitsi että se alkaa sen täysin puuduttavalla 10-minuuttisella kitarasoololla, jonka mä en tiedä, onko se vitsi vai ei. Sitten siellä on niinku tämmöisiä hauskoja biisejä, jossa on hauskoja sanoja. Ja sitten se on soitettu silleen niinku ihan musanörtisti kuitenkin. Niin se on jotenkin jäänyt mieleen myös. Chappan huumori, niin se on aika piikikästä. Ja sen takiahan se aina vähän väliä saa kuraa, kun se loukkaa. Sillähän on myös kokoelma Have I Offended Somebody ja Have I Offended Someone, niin jossa on kaikki niin kuin sen loukkaavimmat biisit kasattu yksien kansien alle. Ja se, miksi Chappan huumori on vähän sellaista niin kuin, ei ihan kaikille, koska se ei hirveästi varo tuota punching downia. Niin. Ja sitten yksi, mikä minulle tulee englanninkielisestä maailmasta, on vielä toi, että on varmaan kaikilla, mutta toi Ricky Gervais ja etenkin Office-sarja. Ja sitten se stand-upit, jotka onhan ne niinku fantastisia. Mä en saa niistä muusta sanoa. mä katson niitä monesti, että mä vaan pistän ne päälle. Mä kuuntelen vaan. Mä kuulun niin monesti, että ne harvoin enää naurattaa. Silleen, että pystyy mukana melkein puhumaan. Melkein, joo. Mutta sillä on myös niinku ihan teki oma outo lähestymistapa, ja sitten onhan se Office niin kuin loistava sarja. Varsinkin sitten, kun ne teki ne kaksi jouluspesiaalia, mitkä sitten summas kaiken. Mä oon ihan liian vähän kattonut Officea, pitäis katsoa sitä enemmän. Mä en edes ymmärrä miksi, koska niin kuin, aina kun mä oon kattonut sitä, niin tulee se Office, onpa tää hyvä. Ja sitten niin kun katon, kun mä seuraavan jakson, niin jostain syystä en. No, mutta onhan se vaikeaa katsottavaa, kun se on niin kiusallista. Se alkuun niin se pitää katsoa 3 kertaa läpi, että ei enää ole niin kiusallista. Että voi katsoa sitä sillä muutenkin. Ehkä se on tollainen. Mut mitäs sitten, niin, kun sä teet paneelishouta, niin... Ai niin, siitä oli kyse. Paneelishouhittolainen. Niin mikä maailman lukuisista paneelishousta on sellainen, joka niin kuin, jonka sä haluaisit, että mä olisin halunnut tehdä tämän? En mä osaa vastata. Mä haluaisin, että pitääkö olla huolissaan, olisi sellainen uutisvuotamainen, että se jatkuisi 20 vuotta. Niin kuin, mä jotenkin se mä mainitsen nyt vaikka uutisvuoden sen takia, että jotenkin musta olisi mahtava ollut olla aloittamassa jotain sellaista, joka jatkuu pitkään. Ja sitten miksei kirjoittamassakin, mutta jotenkin mä ehkä näkisin, että se olisi 20 vuodessa keksin jotain muutakin. Jari Tervo keksi 19 vuodessa, niin kun lopetti uutisvuoden, mutta tai nyt ilmoitti lopettavansa. Ja niin, en tiedä. Semmoinen olisi musta mukava, että joku jatkuisi tosi pitkään.
mihin sä itse haluat päästä komediakirjoittamisella, nyt kun katsotaan kauas tulevaisuuteen ja sä onnistut just siinä, mitä sä haluat, missä sä haluat onnistua, niin mitä silloin tapahtuu? No, sit mä varmaan kävelemään merenrantaan ja mietin, että mitä tekisi seuraavaksi, mutta... Mut mikä on se hetki, jossa sä toteat, että nyt tää on hoidettu himaa, mä voin lähteä niin kun kulkeen autiota hiekkarantaan ja miettiin elämää? En mä tiedä, toivottavasti ei tuu. Jos jotenkin... Sit pitäisi niin kun lähteä johonkin uudelle uralle, jos tulisi sellainen olo, että kaikki on annettu, on se mahdollista. Mutta olisi mukavaa jotenkin jatkaa niin kauan kuin juttuja riittää. Mutta siis ehkä tavoitteena olisi sitten se, että kun vuosien päästä joku tekee radio-ohjelmaa tai podcastia vaikka 20 vuoden päästä ja siellä on sitten haastattelussa joku tuntematon tyyppi ja sitten se sanoo jonkun käsikirjoittaja Janne Sarjan nimeltä, jota suuri yleisö ei tunne, mutta joka on hänen mielestään tehnyt hyviä juttuja. Ehkä se olisi tavoite. Se on aika hähmäinen tavoite ja sen toteutumisesta voi niin kuin, että onko se tapahtunut, niin sitä ei välttämättä saa tietää. Mutta. Eli että porukka puhuisi susta silleen, niin kuin me tänään puhuttiin Atte Järvisestä. Niin, ainakin niin kuin, tavallaan ne, jotka aikoo tehdä sitä työkseen, se varmaan. Ja eihän Atte Järvinenkään ole mikään niin kuin suuren kansan nimi, että mä veikkaan, että jos nyt tuosta paukattaisiin, me istutaan parhaillaan Töölön kirjastossa, niin jos paukattaisiin tuonne lukusaliin ja kysyttäisiin, että hei, kuka tietää, kuka on Atte Järvinen, ei siellä kovin moni käsi nousisi. Eipä tietenkään, mutta sitten kun kysyttäisiin, kuka tietää Pasilan, niin vaikka vaan kaikki tietäisi. Aivan. Kun me pohjustettiin tätä, niin sä sanoit, että puhutaanhan me Pasilasta. Niin. Miksi nimenomaan Pasilasta? En mä tiedä, se on vaan niin. Siinä on jotenkin Kyösti Pöysti -hahmo, joka on tämä päähenkilö ja komissaari. Siinä on niin paljon sellaista, mitä itse ajattelin joskus kaksikymppisenä. Niin semmoista niin kuin itsetietoista, semmoista mukakyynistä, luulee jotenkin olevansa kaiken yläpuolella. Ja on vaan niin kuin, en mä tiedä, en mä sille, se nyt on ylimalkainen hahmo, enkä mä koe olleen mitenkään erityisen kusipää kaksikymppisenäkään, mutta... Aika sitten, harva kokee olleensa niin, kusipää. Mutta siinä on paljon semmoisia piirteitä, jotka siinä hahmossa, jotka meidän ajalle ja niin kuin tavallaan niille ihmisille, joita tunsi parikymppisenä, niin tyypillisiä. Ja sitten semmoista, niin kuin, että joku pyytää, kun se on poliisi ja roistot pyytää pakoautoa, niin se vastaus on siihen, että pakoautot on niin 80-luvun loppua. Ja se jotenkin niin kuin, se vastaus ei ole, että se hoitaisi se asia, vaan se ironisesti kommentoi jotakin silleen omasta mielestä mukaan nokkelasti. Se on jotenkin hyvä hahmo. Ja olisi monta muutakin hyvää hahmoa tietenkin. Tuossa toistuu se kuvio, mitä me tuolla aiemmin puhuttiin näistä hahmoista ja ihmisistä, joilla on niin kuin vahvoja mielipiteitä ja on valmis kovaan ääneen sanoa ne täysin välittämättä siitä, että ne ei välttämättä tiedä siitä aiheesta oikeastaan mitään. Niin, mutta, ja se on komedialle hyvä polttoainetta. Niin, ja sitten muka tavallaan, että mä en ole ihan tosissaan tässä työssä, mitä mä teen, vaan mä tiedän, että mä lähden niin Intiaan vielä joku päivä, ikinä tietenkään lähde sinne, mutta sitten, paitsi että Kyösti Pöysti lähti lopulta, mutta ja tuli takaisin sitten. Pitää tällaista niin kuin ironista etäisyyttä. Että niin, niin, mutta et ei uskalla olla tavallaan ihan tosissaan, mikä on siis raivostuttava piirre ihmisessä niin kuin normaalielämässä. Kuulitteko hipsterit? Mun mielestä vilpittömyys on mukavinta, mitä on, mutta niin, et jotenkin niin kuin, ja sit siihen päälle niin kuin täysin sekopäinen esimies ja muutenkin sekopäistä hahmoa. Tuollaiset niin kuin äärimmäisyydet komediassa tekee siitä kiinnostavaa, että just tuollainen hahmo, joka on sellainen niin kuin äärimmäisen irti, ironisesti koettaa olla irti kaikesta, ja siinä sitten ikään kuin paljastaa sen, että niin kuin hän ei uskalla olla rehellinen just sen takia, koska jos sä päästät sen ironian alas, niin sitten ihmiset näkee oikeasti, miltä susta tuntuu. Niin. Ja sitten taas se toinen ääripää, josta saa myös hyvän hahmon, on jossa niin joku on niin äärettömän
rehellinen, että se ei ole mitään sordia, no tämä niin kuin Forrest Gump-mainen, niin. Että se, jos siitä tuntuu joltain, niin se sanoo ihan suoraan sen, yhtään ajattelematta, että mitä muut ajattelee. Ja kyllä. Ja sitten siinä Pasilassa vielä semmoinen piirre, että sehän on, varmaan missään suomalaisessa TV-sarjassa ei puhuta niin nopeasti. Ne pöystihän niin kuin, sehän säksättää silleen, tempoa 160 ppm, kun se tykittää sieltä. Ihan hirvittävää vauhtia tulee sanoja. Lätkäselusta ja niin, stadilla. Joo, ja se on varmaan se, niin kuin, jossain muualla tehdyssä animaatiossa tutumpaa, mutta se on mun mielestä hauskaa. Että se on tosi niin kuin, täysin kirjoitusvetosta melkein radiota, mutta kyllä se vaan niin kuin, mutta jotenkin mä tykkään sitä nopeasta tempoista siinä myös. Onko Amerikan maalla sitten joku vastaava tällainen yksi yli muiden animaatiosarja, kun siellähän on todella kovia animaatiosarjoja telkkarissa, niin onko sun mielessä joku niistä, joka on poikkeuksellinen? Ensimmäisenä tuli mieleen tietenkin Simpsonit, jota mä en ole kattonut kyllä aikoihin, mutta mä muistan, kun tuli TV-niminen TV-kanava, niin niiden myyntivaltti oli se, että Simpsonit joka päivä kello 6, se oli mun mielestä paras uutinen, mitä mä olin ikinä kuullut. Ja sitten, aika ennen On Demand-telkkari. Niin, sitten mä katsoin Simpsonit 6 sen jälkeen. Ja sitten niillä oli niitä Simpsonit-maratoneja, tuli viikonloppuisin koko päivä pelkkiä Simpsoneita ja niitä mä oon kyllä kattonut. Ja se varmaan sitten. Mikä siinä tekee sen, miksi se on niin puolensa vetämä? En mä osaa sanoa. Mä en oo siis kattonut sitä. Niin kuin, ehkä viimeisen 10 vuoden aikana on kattonut ehkä 5 jaksoa Simpsoneita. Mun mielestä joskus kattonut sitä paljon. Ja mä en muista miksi. Mä katsoin myös nuorena paljon Aki Kaurismäen elokuvia VHS:ltä, mikä on varmaan vaikuttanut mielenmaisemaan jonnin verran. Kuinka 80-lukulaista voi olla katsoa Kaurismäen leffoja VHS:ltä? Ihan 80-luvun loppua. Hyvä. Siinä mä tykkään Kaurismäen huumorista, kun se on niinku, ne leffat on niinku omanlaisia ja mutta jotenkin se huumori on niin, jotenkin niin semmoista, että se luo niihin hahmoihin monesti semmoista mukavaa syvyyttä. Millaista se on se huumori? Mä pystyn tunnistamaan sen, mutta mä en osaisi niin kuin ikinä kuvailla jollekin muulle, että millaista Kaurismäen huumori on. Millaista se on? Se on sellaista, että siinä istutaan ravintolassa ja Kati Outinen sanoo Peter von Bachille, että suosittelen Kateen korvaa, niin Peter von Bach, tai siis näiden näyttelijöiden tässä tapauksessa näyttelemät hahmot, siis kysyy, että suosittelen Kateen korvaa, ja asiakas vastaa, että Kosken korvaa, pullo. Se on jotenkin mun mielestä sellainen, niin kuin, se, mitä, niin kuin, se tuntuu siltä, mitä täällä on tapahtunut ehkä viimeisen niin kuin oman elämäni aikana, että on niin kuin, varmaan eurooppalaistuttu monella tapaa. Ja sitten on niin kuin tullut ruokakulttuuria ja kaikenlaisia ruokatrendejä ja sitten suositellaan Kateen korvaa, mutta mieli tekisi Kosken korvaa. Ja kaikki vedetään deadpan. Niin, joo, siis ihan siis niin kuin. Jos kulmakarva heilahtaa, niin otetaan uusi otto. Joo, ihan niin kuin märkiä kiviä hyissä ja asfalttiin. Nämä on mahtavat viimeiset sanat, märkiä kiviä hyiseen asfalttiin. Voitko laittaa sen siihen otsikoksi ja lainauksiksi? Janne Sarja, märkiä kiviä hyiseen asfalttiin. Joo, se on mun mielestä hyvä kuvaus siitä, mitä mä haluaisin osata tehdä. Jos sulla olisi joku vinkki, mitä aloittelevalle komediakirjoittajalle haluaisit kertoa, niin heitä märkiä kiviä hyiseen asfalttiin. Joo, mä oon oikeasti kyllä vähän sitä mieltä, koska mä en tykkää sellaisesta komediasta hirveästi, missä jotenkin yliselitetään asioita. Tavallaan tai tehdään se, että tajuaahan kaikki tämän. Vaan musta on niin kuin hyvä, että se vaan niin kuin tipahtaa siihen eteen, ja sit saa itse päättää, onko se hauska vai ei. Mm. Ja olikohan ne sittenkin vähän tosissaan. Jos tulee semmoinen fiilis, että ei aivan tiedä, mitä on ajateltu tai mitä on haettu, niin sit tulee semmoinen mukava olo. Eli vähän sen hämmentää, mutta kuitenkin, jos saisi jonkunnäköiset naurutkin sillä. Niin, niin ja sitten tuommoinen Kateen korvaa ja Kosken korvaa, että mä tässä mukaan analysoin sitä vakavalla naamalla, vaikka se on voinut ihan hyvin olla vaan semmoinen hauskan kuulonen juttu näiden mielestä. Mutta mä etin siitä, kun se on tiputettu vaan noin, niin sitten mä jotenkin yritän etsiä sitten jotain,
tässä. Nyt on joku allegoria varmasti. Sitten se onkin vaan vitsi. En tiedä. Niin, joskus sikari on vain sikari, niin kuin Freud sanoi. Joskus on, joo. Hyvä. Hei, kiitos tästä hetkestä ja suuresti onnea valitsemallasi. Pitääkö tästä olla huolissaan tiellä? Kiitos. Pitääkö tästä olla huolissaan? Mistä? Siitä sarjasta. Kyllä silleen aavistuksen kannattaa olla huolissaan. Mutta kiitos tästä. Tämä oli aivan mukavaa. Joko me herra, josta saamme puhuttu vaikka kuinka kauan. Tunti ja 8 minuuttia. No niin, katsotaan. Jätätkö sä parhaat palat pois? mä leikkaan tästä niin kuin noin sun puheenvuorot, että mä jätän vaan itteni kysymässä kysymyksiä tyhjiltä seinistä. Se voisi olla aika hyvä. Tähän Garfield minus Garfield tyyliin. Se olisi aika hauska itse asiassa. Kysyt vain kysymyksiä, kun välillä sanot joo, ja sitten välillä nauran. Kyllä. Tunnistan tuon kyllä. Mä otan tästä, kun nämä on eri kanavilla, niin mä pystyn ottaa tästä nämä sun äänet niin kuin nolliin. Ja sitten laitan vaikka vähän kaikua ja sitten leikkaan itteni vastaamassa noihin kysymyksiin. Kuulostaa hyvältä. Sitten tänään tavallaan vieraana Janne Sarja, mutta mä vedän sen karaokena. Karaoke podcast. Tämä on mahtava idea. Karaoke podcast idean saa varastaa. Kyllä. Mut hei, tämä oli tämä jakso ja tämä oli Janne Sarja. Kiitos. Kiitos. Se oli Janne Sarja. Meillä oli kiinnostava keskustelu, ei tiedetty mihin ollaan menossa. Mulla oli suunnitelma, mentiin ihan eri suuntaan, mutta kaippamme komiikasta puhuttiin vaikka yllättävän paljon myös muista asioista, etenkin autoista. En ymmärrä miksi, mutta näin tapahtui. Tämä oli tämän kauden ensimmäinen jakso Takaisin kirjoituspöydälle podcastia. Paljon vielä on tulossa lisää. En tiedä milloin, en tiedä mitä, mutta sen tiedän, että komiikasta puhutaan. Mä olin Henri Lehto, tää oli Takaisin kirjoituspöydälle ja te olitte loistavia. Kiitos, palataan taas.